Tervetuloa Urbaanielämän kanavan Muntie-ohjelman pariin ja tällä kertaa mennään vähän ihmeellisiin asioihin. Kuten tutussa lastenlorussakin todetaan, että maailmassa on monta ihmeellistä ja kummallista asiaa, se hämmästyttää ja kummastuttaa pientä kulkijaa. Ja varsinkin kun me tänään menemme Raamatun ja ennen kaikkea Uuden testamentin ihmeelliseen maailmaan, menemme sinne Jussin ja Heikki. Mutta lähdetään ihan aluksi määrittelemään, että mitä tarkoittaa ihme hengellisessä viitekehyksessä. Mä luulen, että se riippuu siitä, että mistä lähtökohdista lähdetään. Että jos puhutaan nykyyhteiskunnassa ja nykyaikana ihmeestä, niin ihme on jokin asia, joka ylittää sen normaalit luonnonlait. Mm. Mutta jos taas mietitään, tämä meidän yhteiskunta on hyvinkin pitkälti tämmöinen uskontoneutraali yhteiskunta, missä ei sinänsä sitouduta mihinkään tiettyyn tunnustukseen, mutta jos ajatellaan, että on olemassa persoonallinen Jumala ja siirretään tämä ajatus vaikka Raamatun maailmaan, niin silloin itse asiassa juutalaiset näkisi näin, että piti ihmeenä jo sitä, että miten Jumala on valinnut heidän kansansa ja ollut heidän kanssaan. Et ihme ei ole pelkästään yksi yksittäinen tapahtuma, vaan ihme on se, että Jumala on ottanut heidän kansansa niin kuin suojelukseen. Ja sillä lailla, että riippuu vähän, että miten ihmeestä halutaan puhua, että voidaanhan mekin pitää ihmeenä sitä, että meidät ihmiset on pelastettu ja että ollaan matkalla taivaaseen. Et se riippuu, missä viitekehyksessä puhutaan. Joo, mä ajattelen samalla lailla, että varmaan siinä on tämä, että ylittää sen ymmärryksen, mikä vaikka maailman toiminnasta ihmisillä on tai jollain yhteisöllä, niin se on niin kuin ihme. Ja sitten tosiaan tämä, että se voi olla myös, ei pelkästään niin kuin yksittäisiä asioita, vaan niin kuin koko, siis koko olemassaoloakin käsittävä asia. No, Raamatussa kerrotaan monenlaisista ihmeistä, mutta me nyt rajataan tässä ohjelmassa Uuden testamentin puolelle ja ennen kaikkea Uuden testamentin suurempaan ihmeiden tekijään Jeesukseen. Ja nyt ensinnäkin teille vähän kysymys, että miksi Jeesus teki ihmeitä? No niin se Uudessa testamentissa kuvataan, että ne olivat ei ihmeitä ihmeiden vuoksi, vaan ikään kuin tunnustekoja, joilla sitten ne sen aikaiset ihmiset pystyivät niin kuin tunnistamaan, että tässä on se, jolle Jumala on antanut voiman ja on antanut sen niin kuin tehtävän olla kansan pelastajana. Joo, ja sitten ne ikään kuin ihmeet herättivät myös ihmetystä, että ikään kuin mikä on tuo mies, jota tottelevat tuulia, meri ja aallokkoja. Ikään kuin, paitsi ne on niin kuin näitä tunnusmerkkejä, niin myös ikään kuin sitten herättävät hämmästystä ja ihmetystä, että mitä ihmettä. Mutta eihän se kaikki herättää positiivista hämmästystä ja ihmetystä, vaan jos ajatellaan, että mitä ne hyvinkin lain hyvin tunteneet juutalaisetkin tiesivät ja alkoivat syyttelemään, että Jeesus on paha henki, että se on niin kuin paholaisesta se henki ja tällainen näin, niin eihän voi silloin sanoa, että se ihme olisi, oliko se silloin epäonnistunut ihme Jeesukselta, jos se ei kerran puhuitte tunnusteosta, että ihmiset tunnistaisivat, kenestä on kyse, mutta jos se menikin täysin päinvastaiseen osoitteeseen, ei vienytkään kohti Jumalaa, vaan paholaista, niin meni jo sitten mönkää. Ei, kyllä mä näkisin silti, että ihme, se mitä Jeesus teki ja miten Jeesus teki, niin kaikella sillä oli oma merkityksensä. Ja kyllähän se usko, tai ikään kuin kristin usko ylösnouseeseen vapahtajaan, syntyi vasta pääsiäisen jälkeen. Ja kun pääsiäisen jälkeen ylösnousemuksen valossa alettiin katsoa kaikkea sitä, mitä Jeesuksen julkisen toiminnan aikana oli tapahtunut,
niin sitten pystyttiin laittamaan se oikeaan mittasuhteeseen ja oikealle paikalleeseen, että ahaa, tuolla on tapahtu tuommoinen ihme, että nyt kun katsomme sitä tämä ylösnousemus todellisuuden läpi, niin tätä se varmaan tarkoitti. Että vaikka se ei juuri silloin herättänyt sitä oikeanlaista ihmetystä, niin jälkeenpäin näkisin, että se täyttää paikkansa kyllä. Eli voisiko sanoa, että se on vähän niin kuin semmoinen joku elokuva, joka on aikaansa edellä, että omana aikanaan sitä ei ymmärretty, mutta jälkikäteen sitä on, sen mestariteos luonne on ymmärretty. Joo, kyllä mä voisin sanoa, että asia on juurikin näin. Mä ajattelin kanssa, että ikään kuin evankeliumia kannattaa lukea, tai tietysti kuka sanoo, miten niitä kannattaa lukea, mutta yksi tapa jotenkin ymmärtää niitä evankeliumia on lukea nimenomaan niitä tämmöisenä julistuskirjallisuutena, jossa ikään kuin ylösnousemuksesta käsin halutaan selittää, että kuka Jeesus oli ja mikä hänen merkityksensä oli. Ja tämähän on mielenkiintoinen tämä, että sitten Jeesuksesta sanotaan, että itse pääpaholaisen avulla hän ajaa pahoja henkiä pois. Ja että tämmöinen on niin kuin säilynyt, että Jeesus oli niin kuin tämmöinen henkien manaaja ja että siihen aikaan ihmiset siis usko, että ihmisellä voi olla voima vaikuttaa siis vaikkapa henkiin, pahoihin henkiin tai tämmöisiin niin kuin ei-inhimillisiin olentoihin. Niin, myös tässä nyt miettii, mitä te sanoitte esimerkiksi tästä, tai Heikkikin nosti paholaisesta, niin ajateltiinko silloin antiikin maailmassa, että kaikki voima ei siis yksin tule Jumalalta, vaan että myöskin on muitakin henkivaltoja, jotka pystyvät säätelemään tavallaan ihmisten olotilaa ja elintilaa ja muitakin näitä ympäröivän maailman asioita. Varmaan aika hankala sanoa, että mitä antiikin aikana sitten yleensä ajateltiin, koska ikään kuin koskettaa niin montaa ihmistä, mutta ainakin siis semmoisia on ymmärtääkseni, että mut se on ehkä, mä en tiedä, onko se niin kuin siinä Jeesuksen syntymäaikoihin vai onko se vasta myöhemmin, mutta siis tällainen ajatus siitä, että esimerkiksi pahoja henkiä voi käskeä tekemään jotain tai heiltä voi jotenkin suojautua erilaisilla amuleteilla tai loitsuilla tai tietyillä rituaaleilla, niin siis ainakin ne oli siis semmoisia tietyllä tavalla niin kuin olentoja, joiden armoilla ihminen ei niin kuin täysin ollut. Et jos omasi niin kuin riittävän voiman tai jonkun jumaluuden tai Jumalan suojeluksen, niin niiltä pystyi henget ja pahat henget oli niin kuin tällaisia, joita kuitenkin pystyi jotenkin kontrolloimaan, tai oli ainakin mahdollisuus kontrolloida. Ei, kyllä toi oli hyvin vastattu ja se on tosiaan monimuotoinen ja monipuolinen se antiikin maailma ja sitten siihen liittyy vielä se koko se historia, mikä siinä taustalla oli, tämmöinen heimouskonnot ja sitä voidaan mennä kuinka pitkällä taaksepäin tahansa, mutta kyllä siis tämmöinen ihmeiden tekeminen ei juutalaisessa kulttuurissa ollut mikään sellainen niin kuin täysin poikkeuksellinen ja ennen kuulumaton asia, vaan että se oli ei nyt ihan joka päivästä, mutta ei se ennen kuulumatontakaan ollut. Te molemmat olette opiskelleet Helsingin yliopiston eksegeettisellä laitoksella, joka on tunnettu painotuksestaan historialliskriittiseen Raamatun tutkimukseen. Nyt kysynkin, että voiko Jeesuksen ihmeitä pitää historiallisesti todellisena tapahtumina, vai onko niissä niin vahva peilaus, mitä tekin puhuitte, katsotaan siitä ylösnousemuksen jälkeisestä tapahtumina, että onko siinä sitten vähän tullut värikynällä lisää joihinkin kohteen? Se Uuden testamentin tutkija, mitä ehkä kaikkein eniten kunnioitan, niin on Lars Emeleus. Ja hän kirjoitti kirjassaan Kristinuskon synty siitä, että mitä Jeesuksesta voidaan tietää. Ja yksi näistä kohdista, joita hän otti tämmöiseksi perustavanlaatuiseksi tiiliskiveksi, miten tätä Jeesuksen tarinaa ja persoonaa voi lähteä rakentamaan, oli se, että ihmiset seurasivat Jeesusta ihmeiden vuoksi.
että yksittäisiä ihmeitä ja yksittäisiä tapahtumia, niitä on käytännössä mahdotonta mennä todistamaan, että miten se nyt on ollut 2000 vuotta sitten. Mutta se, mitä pystytään sanomaan niistä suurista linjoista, on se, että ihmiset seurasivat Jeesusta niiden ihmettekojen vuoksi. Ja sitten tietenkin, että voidaanko sitä pitää, onko ne todellisia ihmeitä, mutta joka tapauksessa ihmiset seurasivat Jeesusta, koska ajattelivat, että tämä mies osaa tehdä ihmeitä. Joo, näin mäkin jotenkin ymmärrän sen, että jos ikään kuin menee ihan sinne niin kuin tieteelliseen ajatteluun, niin kuin voidaan sanoa, että Uusi testamentti kertoo siitä, kuinka, tai Uudessa testamentissa on kertomuksia siitä, että Jeesus teki ihmeitä ja että ne on ollut sellaisia, että ne on jäänyt sitten elämään siihen kristilliseen julistukseen tai julistukseen Jeesuksesta, että tämä niin kuin hänen erilaiset ihmeet on kuulunut siihen kertomukseen Jeesuksesta. Se, että miten niin kuin, siis se, että mitä historiassa on niin kuin oikeasti tapahtunut, niin sitähän me ei saada niin kuin mitenkään kaivettua tai luotua, että mitä siellä niin kuin tapahtuu 2000 vuotta sitten. Mutta tuohon mä lisään tosiaan sen, että vaikka niitä yksittäisiä ihmeitä ei pystytä niin kuin tarkkaan tarkistamaan, niin se suuri linja, mistä mä oon Emeleuksen kanssa samaa mieltä kyllä, niin se pitää paikkansa, että se menee läpi jokaisen evankeliumin niin vahvana se, että Jeesus oli ihmeiden tekijä, niin se olisi jotenkin erikoista, että se ihmeet olisi täysin keksitty vasta jälkikäteen, vaan että kyllä se perusteet ja todisteet viittaa vahvasti siihen, että ihmiset seurasivat Jeesusta näiden ihmettekojen vuoksi. Niin joo, ja siis sehän ei, niin kuin mä ajattelin, että sehän ei niin kuin tarkoita sitä, että vaikka jos ajattelisi ihan silleen niin kuin jotenkin, että se mitä ei voi todistaa, niin sitä ei ole niin kuin tapahtunut oikeasti, siis niin kuin historiallisesti oikeasti. Mutta että esimerkiksi joku, jotenkin mä nyt itse ajattelen, että kyllä esimerkiksi varmasti jotain eksorsismeja on, ihan helposti voi niin kuin kuvitella, että esimerkiksi se, että Jeesus niin kuin koskettaa ihmistä tai jotenkin niin kuin fyysisesti rauhoittaa ihmisen, jossa uskotaan, että on paha henki, niin jotain siinä tilanteessa on voinut niin kuin tapahtua. Ja se, että onko siinä sitten ollut paha henki, onko siinä ollut joku niin kuin mentaalinen tila, mikä sitten raukeaa. Siis nämähän on sitten semmoisia niin kuin eri suuntiin meneviä viivoja, mistä niin kuin ihmisen täytyy vaan valita, että no, mikä noista niin kuin puhuttelee mua parhaiten tai mikä on niin kuin parhaiten uskottava, mutta siis joku se, että Jeesus oli kuitenkin ihmeiden tekijä ja siis tämmöinen julistaja ja niin kuin eksorkisti. Tähän vähän Heikille täsmennys, että vieläkö Helsingin yliopistossa tai onko siellä ollut siis sellaista opetusta, että jos mennään historiallisesti kriittisesti, että yhdessähän vaiheessa teologian historiassa oli vähän semmoinen suuntaus, että kerrotaan, että kun Jeesus käveli veden päällä, niin se tunskin ne rantakivet niin hyvin tai jotain tällaista, että missä vaiheessa sitten ihme liiaksi, voiko sanoa, rationalisoidaan tai niin kuin maallistetaan se, että siitä katoaa se yliluonnollisuus, että jos se vain sanoo, että no niin, otas nyt iisisti ja sitten se rauhoittuu ja missä vaiheessa sitten menee, että se oikeasti ajoi pahan hengen, mutta kuinka paljon nyt? Nehän ei ole niin kuin eri asia, siis nämä voi olla sama asia, okay. Paha henki, siis se mitä siinä kulttuurissa, tämä on muuten itse asiassa aika tärkeä, että ihme on myös niin kuin kulttuuri ja henkilökohtainen tulkinta myös tapahtuneesta. Kulttuurikonteksti. Niin, kulttuuriin liittyvä, että mitkä niin kuin käsitellään ihmeen, mutta niin kuin se, että niin mä ajattelin, että tämähän voi niin kuin joku lukea tai ajatella niin, että okei, paha henki lähti ja siinä ikään kuin se, mikä oli paha henki, niin onkin vaikka joku sairaskohtaus. Mutta joo, tuohon mitä sanoit siitä kivillä kävelystä, niin joo, se on varmaan joku 1800-luvun tämmöinen niin kuin liberaali
teologinen, niin kuin just mistä yritettiin ikään kuin, että teksti pysyy, pysytään tekstille uskollisena, tai kertomus on totta, mutta se ikään kuin on vaan niin kuin jotenkin peitetty tämmöiseen yliluonnollisuuden tai ihmeellisyyden kaapuun. No tämmöistä en niin kuin Helsingin yliopistossa ole ikinä siihen törmännyt, mutta muista tämä varmaan liittyy niin kuin tämmöiseen 1800-luvun liberaali protestantti, siis nämä on yleensä ollut varmaan protestanttiteologia, jotka ja Raamatun tutkijat, jotka on halunnut niin kuin jotenkin säilyttää kristinuskon, mutta tehdä siitä tällaisen niin kuin järkevän ja ikään kuin rationaalisen uskonnon, johon liittyy sitten, muistaakseni siihen liittyy niin kuin paljon sitten tämmöisiä eettisiä, että niin kuin ajatus, että kaikki ihmiset ovat veljiä ja siskoja keskenään ja tota se Jeesuksen julistama universaali rakkaus on kuitenkin se, mikä niin kuin kaikissa meissä ihmisissä on. Ja tota, et ylösnousemus, että no, että Jeesuksen asia jäi kuitenkin elämään, tai se usko jäi elämään, vaikka niin kuin ehkä sieltä nyt ei mitään noussutkaan ylös, mutta niin, ihme on se, että tämä julistus on säilynyt tähän asti. Niin kuin tämän tyylisiä mun mielestä on näissä, siis tässä, että ei käveltykään vetten päällä, vaan mentiin kivien päälle ja ihmiset. Niin. Mä tartun yhteen tuohon kohtaan vielä siihen, että ihme on kulttuuriin sidonnainen tai kulttuurikontekstiin sidonnainen. Nykyäänkin tapahtuu asioita, joita ei lääketieteellä voi selittää. Mm. Ja näille on ihan oma tämmöinen lääketieteellinen terminsä ja se on spontaani parantuminen. Joo. Ja sitten tietenkin, koska kaikki tämmöiset spontaanit parantumiset on spontaaneita parantumisia, mutta niin, sitten kukin voi ehkä päätellä, että jos tämä henkilön puolesta on rukoiltu ja sitten yhtäkkiä tulee spontaani parantuminen, niin sitten se on tietenkin niinku tulkitsijasta ja tulkitsijan kulttuurista kiinni, että onko tämä spontaani parantuminen ainoastaan spontaani parantuminen vai onko tämä Jumalan niinku aiheuttama ja tekemä ihme. Ja tässä on mun mielestä aika tärkeää tämä, että ikään kuin onkin kyse nimenomaan sen henkilön tai henkilöiden sit niinku uskosta tai suhtautumisesta siihen, että niinku tämä, että joku sairaus vaikka paraneekin, niin sitten, että no joo, joskus näin käy. Ja sitten ja siis joku voi sanoa, no, että näin vaan niinku käy, ja joku voi ajatella, että joo, mutta että se, että näin käy, niin ikään kuin se on ihme, että näin käy. Jussille vähän tarkennuskysymys, menee vähän taaksepäin. Sanoit, että ihmiset seurasivat Jeesusta, koska hän teki ihmeitä. Ihmeet saivat niin kuin Jeesuksen mukaan hakeutumaan satoja ihmisiä, mutta eikö sitten siis pelkkä julistus riittänyt siitä, jos mietitään, kuinka meilläkin on korostunut tämä Vuorisaarnan ihanuus, että kuinka siinä Jeesus autuaasti julistaa ihmisille pelastusta, niin oliko se loppuviimein ne ihmeet, jotka sai ihmiset seuraamaan, ei niinkään se sanan jano? No jos luetaan, no Johanneksen evankeliumi on jännä teos, koska Johanneksen evankeliumihan on neljästä evankeliumista niin kuin kirjoitettu kokonaisuudeksi kaikkein myöhiten. Mm. Et Markus 70, Luukas 80, Matteus 90 ja Johannes 100, noin suurin piirtein. Voi heittää 10-20 vuoden. No ei oikeastaan 20 vuoden voi heittää. Ja Johanneksen evankeliumi on kirjoitettu eri näkökulmasta kuin Matteus, Markus ja Luukas. Ja sen takia sitä usein ajatellaan näin historiallis-kriittisestä näkökulmasta, että sillä ei ole niin paljon sitä niin kuin historian tutkimuksen kannalta sitä merkitystä. Mutta jos katsoo sitä, niin se evankeliumi rakentuu 7 ihmeen varaan. Ja jokaisen ihmeen kohdalla ajatellaan vaikka sitä ruokkimisihmettä. Ja sitten kun Jeesus lähtee siitä pois ja ihmiset seuraa häntä, niin sitten tulee sellaista kirjoitusta, siis evankeliumithan on paitsi niin kuin historiallisten tapahtumien läpikäymistä, niin ne on myös puhetta sille kuulijakunnalle. Et Jeesushan puhui ihan hirveästi ja teki ihan hirveästi, ja jos ne kaikki olisi kirjoitettu, niin sitten tulisi turhan paksu kirja. Ja Matteuksen evankeliumi on kirjoitettu tietylle kuulijakunnalle, Luukkaa omalle ja niin edelleen.
Ja Johanneksen evankeliumi on, Johanneksen evankeliumin pointti, kun Jeesus opettaa niitä ympärillä olevia, niin samaan aikaan mä näkisin, että se on myös Johannes, joka opettaa niitä lukijoitaan. Samaan tyyliin kuin mitä Jeesus oli opettanut, tai Jeesuksen sanoin opettaa, niin kun Jeesus opettaa, että te olette etsineet minut, ette sen takia, että puhun hienosta tai opeta hienoja asioita, vaan sen takia, että minä annoin teille ruokaa. Ja sitten tämä ajatus toistuu Johanneksen evankeliumissa, ja kyllä se mun mielestä on sellainen asia, minkä vuoksi, eihän Jeesus ja Jeesuksen ylösnousemus vaatineet sitä, että ihmiset seurasi häntä, tai että oli hirveästi niin kuin väkijoukkoja, jotka tuli kuulemaan Jeesusta Jeesuksen elinaikana. Eihän Jeesuksen ylösnousemus sitä vaatinut. Mutta näin nyt vain kävi, että Jeesus teki niitä ihmeitä, ja on sen merkitys sitten se, että hän osoitti olevansa se vanhassa testamentissa luvattu pelastaja tai mikä muu tahansa, niin ihmiset seurasi häntä pitkälti sen vuoksi, että mitä he sai kokea ja nähdä. Ja sillähän se nykyaikanakin oikeastaan menee, että jos joku pystyy tekemään hirveästi niin kuin temppuja ja viihdyttämään meitä, niin kyllä me silloin mennään katsomaan sellaista showta, jossa on paljon temppuja. Se ei niin kuin vähennä pois yhtään siltä julistukselta tai sen julistuksen painoarvoa, mutta kyllä se näyttää, siis ihan evankeliumi kuin evankeliumi kertoo Johannes ehkä vähän alleviivaten siitä, että ihmiset tulivat ja toivat sairaita sinne, tulivat syömään ja niin edelleen. Niin kyllä mä näkisin, että yksi suuri syy, miksi Jeesusta seurattiin Jeesuksen elämän aikana, oli ne ihmeet. Haluatko Heikki kommentoida? Ei. Joo. No, jatketaan vähän tällä kriittisellä näkökannalla. Niin voiko itseään rationaalisena pitävä ihminen nyt 2020-luvulla uskoa tällaisiin ihmeisiin, olivatpa ne sitten Jeesuksen tai jonkun muun Uuden testamentin henkilön tekemiä? Mulle ei ole koskaan tuottanut toi ongelmaa, että jos ajatellaan siitä, että tiede ei vieläkään pysty sanomaan, ja tämä on yleisesti tunnettu ja tunnustettu tosiasia, että ei pystytä sanomaan, että mitä oli ennen alkuräjähdystä. On erilaisia teorioita siitä, mutta ei ole varmuutta siitä, että no, ennen alkuräjähdystä oli näin. Ja siinä on, joutuu tekemään semmoisia pieniä älyllisiä kärrynpyöriä, jos haluaa ilman Jumalaa sen selittää sen, että mitä oli ennen alkuräjähdystä. Jollain tavalla täytyy jotain, jonkunmoista kärrynpyörää tehdä. Niin jos niin kuin minä ajattelen, niin Jumala on tämän maailmankaikkeuden taustalla, ja jos Jumala on luonut tämän maailmankaikkeuden, niin silloin mun mielestä paljon pienempi asia on uskoa se, että jos kerran Jumala pystyy luomaan maailmankaikkeuden näillä luonnonlailla, niin etteikö Jumala sitten pystyisi niin kuin taivuttamaan tai murtamaan satunnaisesti niitä itse luomia luonnonlakeja. Joo, mä ajattelin myös silleen, että kyllä varmaan tämmöiseen kriittiseen ajatteluun tai jotenkin sellaiseen, joka ikään kuin haluaa jotenkin tavoitella jonkinlaisia, niin kuin, että ymmärtää asioita ja miettiä, että mikä nyt on mahdollista ja missä rajoissa joku asia ei ole mahdollista, niin sitten ehkä kuuluu semmoinen, voisi nyt ajatella, että sinne niin kuin kuuluu semmoinen oven auki jättäminen myös, että ihmeitä nyt on voinut tapahtua. Siis on jo mahdollista. Mutta sitten kyllä mä ymmärrän sen, että kriittinen lukija niin esimerkiksi vertailee kaikkea antiikin ajan kirjoituksia ja siis, että minkälaisia ihmeiden tekijöitä siellä on ollut tai vaikka vanhan testamentin kertomusten ja uuden testamentin kertomusten, että minkälaisia esiintyksiä niin kuin samoja ilmiöitä, siis tämmöinen uskontohistoriallinen näkökulma. Että niin kuin miten niin kuin samat kertomukset tai samanlaiset tapahtumat esiintyy eri uskonnoissa. Ja mä ajattelin, että nämä on kuitenkin siis semmoisia havaintoja, mitä
mitä niin kuin rationaalinen ihminen pystyy myös tekemään ihan niin kuin tekstitasolla, kun luetaan vaikka evankeliumeja tai vanhaa testamenttia tai islamilaisia tekstejä tai niin kuin antiikin tämmöisen niin kuin kreikkalais-roomalaisen uskonnon tai muiden uskontojen tekstejä. No, nyt vähän kysynkin, että itse olen lukenut kirjan Tom Holmanin Jeesus, ja siinä taas väitettiin, että antiikin maailmassa ei ollut niin hirveästi ihmeiden tekijöitä, ei ollut maagikkoja tai tällaisia niin kuin poppasmiehen loppupeleen niin paljon, mitä meille ehkä on saatettu syöttää. Mutta te olette siihen antiikin maailmaan enemmän tottuneita, niin oliko siis kuinka yleistä, että siellä oli tällaisia eksorsisteja, niin kuin Jeesus ajoi pahoja henkiä pois? Oliko Jeesuksen siis ihmeet kuinka uniikkeja, jos vertaa sitten muihin ihmeiden tekijöihin? Oliko niitä oikeasti paljonkin markkinoilla vai oliko ne harvinaisempia? Siis ainakin oli näitä, on siis tällaisia, siis on niinku pystynyt hankkimaan loitsuja, suojaavia amuletteja. Ja että joltainhan ne on niinku sit täytynyt, joko ne on tehty itse, tai sitten ne on joltain spesialistilta hankittu. Tarkoitatko ennemmin sitä, että jotain tämmöisiä selkeitä, koska toi on enemmän semmoista tietynlaista niin kuin kansanuskoa, että se ei mene ihmeisiin asti. Että ennemminkin, että niin, joku pystyy parantamaan vaikka tästä näin. Joo. Vähän niin kuin amerikkalainen kansanusko on myös sitä, että heillä on erityisasema niin kuin tietty maailmanhistoriallisen näkökulmassa, heillä on erityisasema ja sen takia on pyhä Kapitolin kukkula ja pyhät Amerikan liput ja tällaiset näin, mutta oliko niitä ihmeiden tekijöitä, siis oliko niitä paljon olemassa, siis jos mietitään vuotta nolla ja sitä seutua? Mä sanoisin, että niitä siis oli, mutta että ne oli harvinaisia. Siis semmosia erityisiä, juutalaisuudessa tunnetaan esimerkiksi ekalta vuosisadalta semmosia profeettoja, tämmösiä messiaskandidaatteja. Jeesushan ei ollut ainoa messiaskandidaatti. Ja yleensä messiaskandidaattien elämä päättyi telotukseen ja sen jälkeen kannattajat hajaantui ja niin edelleen. Ja näistä messiaskandidaateista niin kerrotaan, että ne olisi tehnyt ihmeitä, mutta eihän niitä messiaskandidaatteja ollut kymmenittäin jokaisessa kaupungissa. Mä sanoisin, että niitä oli, mutta että se oli suhteellisen harvinaista. Okei. Okay. Joo. Tuossa tarvitsisi niinku vähän tsekata niitä niinku antiikin, Kreikan ja Rooman lähteitä. Siis tämmönenhän on tämä Teios Aner, siis tämmönen jumalallinen mies, traditio löytyy. Tosin kyllä. Se löytyy ensimmäisen kerran kokonaisuutena vasta joskus 200 jälkeen Kristuksen. Aivan, mutta se on kuitenkin myöhäisantiikin aikaa. Sitä aikaa. Mutta mä näkisin, että tässä, tämä nyt menee hiukan sivuraiteen, mutta tämmöinen jumalallinen ihminen, niin siinä on selkeästi, näkisin, että kristinusko vaikutus jo siinä vaiheessa. Niin aivan, joo. Mutta sitten toki ikään kuin, että miten nämä niin kuin kansanuskon amuletit, loitsut, rukoukset, mikä ero niillä on siihen, että mitä Jeesus tekee. Siis okei, että Jeesuksella hän on niin kuin oma hahmonsa, mutta siis hän käyttää myös siis tämmöisiä ihan niin kuin kikkoja, siis tahnaa, kosketusta. Että niin kuin, miten ne Jeesuksen elementit eroaa siis tästä niin kuin kansauskon elementistä. Eli Jeesuksen ihmeisiin kuuluu sairauden parantamista, luonnonvoimien hallitsemista, kuolleiden herättämistä ja niin edelleen. Te olette pappeja ja te astutte sinne saarnastuoliin ja teidän pitäisi sitten saarnata jossakin vaiheessa vuotta näistäkin ihmekertomuksista. Mitä sanottavaa niillä on tämän päivän sanan kuulijoille? Se riippuu varmaan ihmeestä itsestään, koska samalla tavalla kuin Jeesus Johanneksen evankeliumissa erityisesti korostaa sitä, että ei ne ihmeet ole se pääasia, minkä vuoksi häntä tullaan kuulemaan, niin
Jeesus ei kuitenkaan tehnyt mitään niin kuin ilman merkitystä. Siis Jeesus tyynnytti myrskyn ja esti sillä tavalla, että opetuslasten vene olisi kaatunut. Hän paransi sairaita ja sillä tavalla ikään kuin paransi näiden ihmisten, parannettujen ihmisten elämää. Et Jeesus ei ollut taikatemppujen tekijä, vaan jokaisella ihmeellä, mitä hän teki, oli oma merkityksensä. Niin jos saarnatuolista lähtee puhumaan ihmeistä, niin sitten se täytyy vaan löytää se merkitys, mikä sillä alun perin tehdyllä ihmeellä oli. Näin siis saarnaajan näkökulmasta. Niin mikä se oli se kysymys? Eli miten... No jos sä oot siellä Keski-Porin kirkon saarnastuolissa ja sulla on vaikka joku näistä Jeesuksen ihmekertomuksista, niin mitä sanottavaa niillä on tähän päivään? Miten sä lähdet rakentamaan saarnaa siitä, että koetatko vakuuttaa kuuntelijaa, että tämä nyt oli totta kuin kirkon rottaja, vai onko sitten, että tämä on joku vertauskuva, vai mitä haluat sanoa sen ihmeen kautta? Toi on ehkä siis, että asiahan voi olla niin kuin totta, vaikka se ei ikään kuin, vaikka sitä ei niin kuin siis sillä tavalla oikeasti tapahtu, niin se voi silti olla merkityksellinen. Mutta siis varmaan se, että onko ihmeellä, onko sillä ihmekertomuksella merkitystä, niin riippuu niin paljon siitä kontekstista ja mitä oikeastaan, mitä niin kuin, mitä haluaa sanoa. Mutta että ehkä tässä on just se, että se ihme on tai ei ole, siis se on totta tai ei ole totta, tai se on tapahtunut tai ei ole, mutta ikään kuin seuraava kysymys on varmaan, että so what, mitä se niin kuin vaikuttaa meidän elämään tai meidän niin kuin päivittäisiin kamppailuihin tai meidän uskoon tai niin kuin kristittynä olemiseen. Et eihän se ihme niin kuin ratkaise mitään. Eihän se, kaikki kysymykset jää silti ja ihmisenä niin kuin oleminen jää silti. Oli se ihme tapahtunut tai ei. No mitä sanoisit, että Jeesuksen ruokkimisen ihme, Jeesus viidellä leivällä ja kahdella kalalla aika paljonkin porukkaa, niin Mitä lohtua se tuo, mitä ilosanomaa se tuo meille? Meillä on kumminkin ruokajonot. No esimerkiksi oikein hyvä. Välttämättähän se ei tuo niin kuin mitään lohtoa, mutta ehkä se herättää sitten semmoisia kysymyksiä vaikka näistä ruokajonoista. Tai, niin kuin, tai semmoista niin kuin evankeliumin mukaista toimintaa. Että niin kuin asettaa jotenkin kristityt sitten sen evankeliumin ja Jeesuksen esimerkin ja todellisuuden eteen. Tai niin kuin sen hetken, missä me nyt eletään. Esimerkiksi tämä ruokajonot varmaan on niin kuin aika konkreettinen, että jos ihmisellä on nälkä, niin mitä niin kuin ihminen voi tehdä, jos hänellä on nälkä ja ikään kuin kalorit on koko ajan miinuksella. No, me eletään tässä pääsiäisen jälkeistä aikaa ja kysynkin, että oliko Jeesuksen syntien sovitus ihme vai jotain muuta? Siis se, että Jeesus kuolee Jumalan tahdon mukaisesti, nousee sunnuntaina haudasta, niin se on jotain enemmän kuin ihme. Sen ylösnousemuksen mä nostaisin omaan kategoriaansa. Eli se on next level? Joo, vähän niin kuin next level. Se ei ole mikään. Mä usein käytän muistotilaisuuksissa kertomusta Lasaruksesta ja Lasaruksen kuolleista herättämistä. Se oli Jeesuksen julkisen toiminnan suuri ihme, kun Lasarus nousee haudasta. Mutta se on kuitenkin aivan eri tasolla se, mitä tapahtui vähän aikaa sen jälkeen, kun Jeesuksen hauta oli tyhjä. Niissä on samoja elementtejä, mutta ne on kuitenkin ihan eri tasolla toisiinsa nähden. Niin joo, kyllä joo. Ja niin kuin Lasaruksella tietysti on ikään kuin kuolleista herääminen, mutta Jeesuksella on ruumiin ylösnousemus. Ne voi niin kuin, teologisestikin voi ajatella, että ne on niin kuin eri kategorian niin kuin mätänevän raadon herääminen, tyyli Walking Dead ja sit niin kuin ikään kuin ylösnousemusruumiin. Ylösnousemusruumi jo itsessään on katoamaton.
Mut niin, mun täytyy taas kysyä nyt se kysymys. Mikä oli se kysymys? Eli me eletään tällä pääsiäisen jälkeen. Niin, että onko syntien sovitus ja ylösnousuus, oliko se ihme vai oliko se jotain next level juttua? Mä ajattelen kans niin kuin Jussi, että siinä puhutaan ikään kuin jostain niin kuin ihmeen kategorian ulkopuolella olevasta asiasta. Ja että Jeesuksenkin kohdalla mä oon niinku itse ajatellut sitä niin, että Jeesuksen kohdalla tapahtuu myös se niinku täydellinen niinku murtuminen ja täydellinen kuolema ja semmoinen niinku siis, että mikä niinku kaikkia ihmisiä kohtaa. Ja siis se, että kun kaikki niinku elämän langat katkotaan ja niinku ei jää mitään. Ja sitten tästä ei mistään, niin Jumala herättää Jeesuksen. Ja et ikään kuin se, että mun mielestä se on niinku upeeta, että se on kristinuskossa, ei ole siis niin, että Jeesus itse nousi kuolleista, vaan Jumala herätti hänet. Että niinku, et siis se ei ole niinku, ylösnousemus ei ole temppu, jonka Jeesus. On, joka isä herätti, niin kuin Raamatussakin kirjeessä todetaan. Mm. Ja evankeliumeissa jo, että Jumala on herättänyt hänet kuolemasta. No, mikä sitten Jeesuksen omista ihmeistä, Jeesuksen mitä hän itse teki, on teidän henkilökohtaisesti teitä puhuttelevin ja minkä takia? No joo, siis ja riippumatta siitä, että miten niin kuin niihin ihmeisiin suhtautuu ikään kuin tämmöisenä historiallisina asioina, niin mun mielestä se on niin kuin hieno kertomus, että tämä kanaanilaisnaisen tyttären paraneminen. Että kun Jeesus niin kuin aluksi sanoi, että no ei mun kuulu muita kuin Israelin kadonneita lampaita pelastaa, ja sitten tämä nainen niin kuin ei jätä Jeesusta rauhaa. Ja sitten mä oon ajatellut sitä ikään kuin silleen, että siinä niin kuin Jeesuksella tapahtuu joku semmoinen kliksaus, että ei mun varmaan, miksi mä en niin kuin ulottaisi tätä Jumalan rakkautta niin kuin juutalaisen kansan ulkopuolelle. Mutta jos tämä nainen ei olisi niin kuin painostanut Jeesusta, niin sitten välttämättä, no toki me tiedän, että se on niin kuin Paavalin ansiota tämä, niin kuin myöskin tämä, että pakana lähetys lähti käyntiin, mutta siinä on jo se esimerkki, että hei, että Jeesuskin toimi oman kansansa ulkopuolella. Ja aluksi hän ei halunnut toimia, mutta että kun hänet ahdistettiin nurkkaan kuvannollisesti, niin sitten tyttö parani. Hiukan samantyyppistä hain itse. Isä tuo poikansa Jeesuksen luo ja sanoo, että opetuslapset ei pystynyt parantamaan tätä, että hänessä on mykkä ja kuurohenki, että auta minua, jos jotain voit. Sitten Jeesus sanoo, että jos vain voit, onko se kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja sitten isä vastaa, että minä uskon, auta minua epäuskossani, ja sitten Jeesus parantaa tämän pojan. Niin siinä on paitsi se pojan parantaminen, niin myös se keskustelu siitä, että mitä usko oikeastaan on. Mm. Se joka kamppailee uskonsa kanssa, ja niin voi sanoa, että auta minua epäuskossani, ja siinä vaiheessa Jeesus sen avun antaa. Mm. Sittenhän on niin kuin paljon tämmöistä niin kuin Raamatun ulkopuolista materiaalia, tämmöinen niin kuin Tuomaan lapsuusevankelium, missä sitten kerrotaan, mitä kaikkea Jeesus teki lapsena. Mutta se on aavistuksen myöhäisempi kuin... Joo, se on totta, mutta että sielläkin on sitten erinäisiä ihmeitä, jolla on korvat kuulla, niin se sitten ne kuulee ja löytää nämä. Mutta niinhän on islaminkin kertomuksessa Jeesuksen lapsuudesta on säilynyt näitä apokryfisien evankeliumeiden. Ne on samaa niin kuin perinnettä justiinsa. Kyllä. Ehkä itselleni sitten Jeesuksen ihmeistä
tietenkin voi keskustella, onko tämä oikea ihme vai eikö, mutta Luukkaan evankeliumin lopussa, kun Jeesus on siellä ristillä ja ryövärin kanssa keskustelee, Jeesus lupaa, että totisesti olet tänään minun kanssani paratiisissa, niin tavallaan se, että tavallaan semmoinen paatunutkin rikollinen saa kokea armon, onko se sitten, se jää vähän mysteeriksi, että onko se sitten siellä, siinä ei tapahdu sitä konkreettista ihmettä, että ne sitten on, heittää yläfemmaa taivaan kodissa, mutta mä itse ajattelen, että se on kumminkin ihme, että tavallaan semmoinenkin henkilö kääntyy Jumalan puoleen ja saa kokea Jumalan armoa. Se, mistä mä oikeastaan alussa vähän mainitsin, että se on, että mistä lähtökohdasta lähtee tulkitsemaan, joo, että jos ajatellaan, että israelilaiset, juutalaiset ajatteli, että se, että Jumala on valinnut heidän kansansa, niin pelkästään se on ihme, niin kyllä. Tuosta kontekstista niin ehdottomasti. Apokryfinen materiaalihan kertoo, että tämä rikollinen, niin hän meni ensimmäisenä paratiisiin kantaen ristiä sitten. Sitten siellä on se niin, että enkelit kysyivät, että kuka on tämä hahmo. Ja sitten siellä niin sanotaan, että hän on ensimmäinen, joka menee paratiisiin. No mutta mekin siirrytään ensi viikolla hilatorstaihin, helluntaikin koittaa sieltä ja Jeesus poistuu maan päältä ja apostoleihin vuodetaan pyhä henki. Ja apostolien teoissa sitten kerrotaan, kuinka opetuslapset saivat Jumalalta voimaa tehdä ihmeitä, kuten parannusihmeitä. Miksi sitten ihmeiden tekeminen jatkui opetuslasten kautta ja kuinka kauan? Että tavallaan eikö riittänyt, että Jeesus pelkästään hoiti homman, vai minkä takia piti ihmeitä tehdä vielä apostolit? Opetuslapset ja kuinka kauan se jatkui varhaiskirkon aikana? No sitä ei varmaan oikein pysty sanomaan. Se mitä me tiedetään niin ensimmäisistä vuosikymmenistä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, niin se on, meillä on apostolien teot ja ei meillä juuri ole muutama. No Paavalin kirjeet, siellä nyt puhutaan kielillä puhumisihmeistä ja Paavali luettelee niitä eri ihmeitä, mutta kuinka niin kuin mittavia ne ja yleisiä ne oli, niin mä veikkaan, että ei välttämättä kauhean yleisiä. Ja jos me ajatellaan apostolien tekoja ja niitä ihmeitä, mitä apostolit teki ylösnousemuksen jälkeen, niin eihän niitä lukumääräisesti niitä ihmeitä ihan hirveästi ollut. Niin sillä lailla, että meidän on hankala arvioida sen rajallisen materiaalin avulla, että kuinka paljon niitä ihmeitä oikeasti Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen tehtiin. Se on, materiaali on liian niukka. Jos mennään vähän kirkon historiassa eteenpäin, niin sehän on täynnä erilaisia pyhiä miehiä ja naisia, jotka legendojen mukaan on saanut kanssa Jumalalta voimaa ja tehneet jotain ihmeellistä. Jos menee vaikka Roomaan, niin kyllä siellä jokaisessa kirkossa on jokin legenda melkein taustalla, mitä on tapahtunut jonkin ihmisen elämässä. Niin pitääkö sitten näihin legendoihin suhtautua enemmän kriittisesti kuin sitten taas Jeesuksen tekemiin ihmeisiin? Voidaanko vetää, että tämä on enemmän oikea ihme ja no, tämä on tämmöinen kiva kertomus? Mä luulen, että se riippuu siitä, että mitä etsit. Etsitkö sitä historiatutkijana, jolloin sä ja kuinka niin kuin lähelle sitä historiallista tilannetta haluat päästä. Se on yksi, uskotko ihmeistä, tai siis etsitkö niin julistusta siitä, että mitä kaikkea Jumala on saanut tässä maailmassa aikaan, vai lähdetkö sit puhtaan skeptiseltä ja tämmöiseltä uusateistiselta kannalta, että nyt etsin sitä mikä näissä todennäköisesti on pielessä näistä ihmeistä. Et se riippuu, sanoisin ihan totaalisesti siitä, näiden vaikka pyhimysten ihmeet, että miltä näkökannalta sä lähdet sitä tutkimaan, mikä on sun tavoitteesi? Joo, ja sitten varmaan niinku se, että mikä on tosiaan sen ihmeen merkitys ihmiselle itselleen, että onko sillä, en mä tiedä, että onko niinku vaikka kristinuskossa, onko kaikille yhtä merkityksellistä se, että tekikö Jeesus ihmeitä tai tekikö joku apostoli ihmeitä tai minkälaisia ihmeitä he tekivät, että onko ne niin kuin totta. Tämä on ehkä sellainen, ehkä tässä mennään niin kuin sit semmoiseen niin kuin uskomisen tai oman uskon kysymyksiin, jossa ikään kuin ihmisen täytyy eka itselleen selvittää, että kuinka tärkeä tämä joku ihme on minulle, että niin kuin mikä on mun suhteeni siihen.
No jos sitten kelataan ihan tähän päivään, niin tapahtuuko vielä tänä päivänä kirkoissa ihmeitä? Vai onko niiden määrä vähentynyt vuosituhansien aikana? Mä ajattelin, että mitä mä nyt kirkollista keskustelua on seurannut, niin siis ehkä varmaan luterilaiskirkossa ollaan, tämä on tietysti vaan mun niinku rajoittunut näkökulma, mutta ollaan niinku tietyllä tavalla koitetaan olla vähän niin kuin, siis en mä tiedä onko tämä nyt oikein, mutta jalat maassa, tai siis silleen, että ei niin kuin, ja luterilainen kirkko mahtuu monenlaisia niin kuin liikkeitä ja ihmisiä, mutta et ikään kuin se, että ehkä semmoinen pääpainoin, että ei hirveästi puhuta niin kuin tällaisista, että joku ihminen vaikka olisi parantunut taikka. Toki tällaisiakin vaiheita on, muistan kirkkohistoriasta kyllä, mutta ikään kuin se, että täällä kuitenkin niin kuin aika paljon ollaan jalat maassa siinä arjessa, jossa harvoin ihmeitä tapahtuu, ja sitten ehkä tietyllä tavalla sen niin kuin realismin ja tietynlaisen kärsimyksen ympäröimän. Tämä on nyt niin kuin minun näkemykseni Eplut-kirkosta. No, jos mä heitän tuohon nopean kommentin, niin onko sitten niin kuin riskinä se, että jos vaietaan vähän niin kuin tällaiset, kumminkin joskus pappinakin on tullut vastaan niitä, jotka vähän, en tiedä kertooko heittomerkissä, häpeilleen omista enkelikokemuksista tai tällaisista asioista, vaietaanko me rationaalisuuden nimissä liikaa sitten ihmisten tällaisesta ihmeiden olemassaolon mahdollisuudesta? Niin, kyllä mä ajattelin, että jos jostain asiasta vaietaan kirkossa, niin se on huono juttu. Että pitäisi pystyä puhumaan siitä, että okei, että vaikka itse ei uskoisi enkeleihin tai vaikka ei usko ihmeisiin, niin olisi kuitenkin hyvä, että ne eivät ole niin kuin tabuja asioita. Että niistä ei missään tapauksessa saa puhua. Plus, että sitten kyllä niin kuin mä ajattelin, että uskontoihin tietyllä tavalla niin kuin kuuluu sen, kun siinä on se yliluonnollisen kategoria mukana, niin tai niin kuin se, mitä sanottaisiin yliluonnolliseksi, niin sitten ikään kuin kyllä nyt niistä jo pelkästään pyhien tekstien pohjalta, niin meidän tarvii niin kuin jotain pystyä sanoa enkeleistä. Tai ainakin se, että no, että joo, Raamatussa puhutaan muuten enkeleistä ja ihmeistä. Ja sitten tämä, että kyllä se on, olisi se kamala, että jos olisi niin kuin pappi, jolle ihminen ei uskalla tulla puhumaan. Mä ajattelin tätä niin kuin ammatillisesti. Ja siis se, että jos mä saan vielä sanoa, että ihmisillä on niin kuin kokemuksia, että tässä oli nyt jotain, mitä en osaa selittää. Kyllä mä ajattelin, että se on niin kuin semmoista ammattiuskovaisen näkökulmasta niin ihan semmoista ammatillisuutta pystyä kohtaamaan se ihminen ja keskustelemaan siitä. Sä selkeästi ajattelit sitä, niitä enkelikokemuksia. Mulla ei ollut mielessä niin kuin sairaiden parantuminen ja... Ei, kyllä mä ajattelin niitä myös. Ja, juu, mutta ehkä jos mä otan erityisesti ton näkökannan, on se sitten niin kuin julistajan tai yksittäisen seurakuntalaisen näkökanta, niin Jaakobin kirjeessä sanotaan, että rukoilkaa sairaiden puolesta. Mm. Vanhurskaan rukous on voimallinen, niin se, että jos me lähdettäisiin kieltämään ihmeet kokonaan tai vaikenemaan niistä, niin sitten sitä on huomattavasti vähemmän arvoa tulee siinä tapauksessa tolle lauseelle ja kehotukselle, mikä Jaakobin kirjeestä löytyy, että kyllä meidän on hyvä kuitenkin rohkaista ihmistä esimerkiksi rukoilemaan ja luottamaan siihen, että Jumala voi parantaa joko lääketieteen keinoin tai sitten niin sanotusti spontaanisti parantamalla niin, tai joo, parantumalla. Tämäkin on totta, että on tämä aika klassinen, että sanotaan, että lääketiede on niin kuin Jumalan ihme. Ja niin kuin, ikään kuin Jumalan luomaa maailmaa tutkimalla tietysti on niin kuin lääketiedekin kehittynyt. Ja että mä ajattelin, että sitten että niin kuin ehkä siinä on kuitenkin tärkeää myös se, että jotenkin huomataan, niin ymmärretään myös se, minkä me kaikki tietysti ymmärretään, että niin kun on myös monta tilannetta, jossa ihminen rukoilee ihmettä ja ihmettä ei tapahdu. Että me pystytään myös sen, niin kun sen kysymyksen kanssa elämään ja ei väistä sitä, että no miksi Jumala ei niin kun kuullut minun rukoustani tai miksi minä en parantunut vaikka. Vaikka niin kuin Jumalaan varmasti uskon
niin, kuin niin kovaa kuin vaan voi ja miksi tuo toinen parantuu. Että niin kuin tämä on myös sellainen kysymys, mitä meidän niin kuin kristittyynä täytyy jotenkin sanoa. Siis mä oon itse miettinyt sitä sillä, että näyttää siis siltä, että Jumala ei hirveästi niin kuin semmoisia ihmeitä tee tässä maailmassa, mitkä niin kuin meille jotenkin avautuisi, että nyt tässä on ihmeestä kyse. Tämä on toki vain minun henkilökohtainen mielipiteeni, mutta näin mä oon sitä niin kuin tätä ihmeteemaa oman työni kautta lähestynyt. Et niin kuin Jumala ei, me haluttais ihmeitä, mutta Jumala jostain syystä ei niitä niin kuin tee. Vähän sama tapa kuin me haluttais, että Jumala vastaa meidän rukouksiin, mutta jostain syystä Jumala usein päättää olla vastaan. Mutta jättääkö tämä vähän niin kuin markkinarakoa sitten siinä tilanteessa tällaisille Pirkko Jalovaaramaisille ihmeiden tekijöille tavallaan, että miten pystytään sitten erottamaan niin kuin oikean Jumalan ihme sitten semmoisista, no jos katsoo vaikka jotain hyvin karismaattisia seurakuntia, kirkkoja Yhdysvaltojen puolessa, jossa niin kuin huudetaan, että heal, heal ja sitten tavallaan ihminen muka parantuu tai parantuu, että tavallaan onhan tässä myös semmoinen hengellisen väkivallan ja väärinkäytön mahdollisuus näillä ihmeparantumismarkkinoilla, että sanotaan, että nyt on Jumalan voima tässä henkilössä ja se tulee ja parantaa sut ja sitten otetaan vähän pöydältä vähän kolehtia enemmänkin, mutta missä sitten, miten pystyy erottaa ihmeiden kohdalla semmoisen terveen ja vääränlaisen? Siis mä ajattelen, että toi on tosi tärkeä, että kyllä me kaikki ymmärretään, että aika kova tyyppi saa olla, että jos on saa jonkun tappavan sairauden diagnoosin, eikä niin kuin jotenkin ajattele, että Jumala auta mua. Että siis tämmöisissä ihme, ja varsinkin niissä, jotka liittyy jotenkin sairauteen tai ihmisen, niin kuin, missä ihminen tulee heikoksi, niin ihminen on myös haavoittuvainen niin kuin muiden ihmisten suhteen. Ja siis tällainen, että sillä ei ruveta jotenkin rahastamaan tai käyttää hengellistä väkivaltaa pelottelemaan, niin ehkä tämä on jo yksi syy, minkä takia esimerkiksi Evolut-kirkon kannattaisi näistä puhua. Siis että niin kuin ajatella silleen ja pitää huoli, että ollaan Evolut-kirkko on niin kuin myös eettinen toimija, siis toimii oikein tässä tällä kentällä. Ja niin kuin esimerkiksi pitää yllä sitä, että no, et mä nyt sori Jussi, mä vien sut kaiken puheen, mutta jotenkin se, että se on ihan sama, että paljonko sulla on dollareita, niin se ei tarkoita vielä, että Jumala jotenkin, että minun rukous toimii tai että Jumala jotenkin kuulee sua paremmin, jos sulla on paljon rahaa ja hieno auto tai menestyksekäs ura. Se, mitä mä ajattelen, että mikä on niinku oikeaa ja vääränlaista hengellisyyttä tai niinku rikkovaa hengellisyyttä, niin mulla on vaan niinku se ajatus, että ehkä semmoinen oikeanlaisen hengellisyyden mittari on siis se sitten, tai terveen, että saaks niinku Jumala siinä sen kunnian vai saako sen kunnian joku saarnamies tai pastori. Ja saako dollarit saarnamies tai pastori. Ja sitten niinku jotenkin se, että ollaan niinku, ihmistä ei vaadita ulkopuolelta muuttumaan tai olemaan jonkinlainen, vaan hän saa niin kuin itse olla sellainen, kuin, mikä hänelle siinä tilanteessa on niin kuin luonteva ja oikea. Ja mä ehkä, mun on pakko lisätä tuohon, tulee tosta. Joo, mä pidin hirveän monologin. Ei, toi, lisään tuohon vaan sen, että yksi semmoinen rajakohta on se, että jos rukoillaan Jumalaa ja rukoillaan ihmettä, niin se on hyvä. Mutta jos käsketään Jumalaa, niin sitten melkein sanoisin, että se on huono. Koska ihmisen ja kristityn on kuitenkin muistettava, että vaikka me ollaan tosi kovia kavereita, niin meistä ei ole siihen, että me pystytään sanelemaan Jumalalle, että nyt teet noin ja nyt teet näin. Mm. Joo, kyllä. Ja tuohon Heikin kommenttiin vähän jatkan, niin onhan se vähän irvokasta siis siinä mielessä, että jos tässä on puhuttu esimerkiksi Brasiliassa, karismaattinen helluntalaisuus on kasvanut räjähdysmäisesti, syö katolilaisuudella tilaa ja siellä ihmiset antaa paljonkin rahaa sitten pastorille ja pastori kulkee hienoissa puhtaissa valkoisissa lakosten vaatteissa ja melkein omistaa oman TV-kanavaan ja kaikkea muuta. Sitten kun ajattelee Jeesuksen toimintaa, että hän otti orjan muodon ja laskeutui kyllä tavallaan niin kuin heikkojen, köyhien, tuli kuolevaiseksi, niin sitten tavallaan joku pastori ylentää itseensä
niin kuin korkealle, niin onhan siinä vähän tämmöinen irvokkuus. Niin siis tässä, vaikka niin kuin luterilaisesta kirkosta paljon sanotaan, niin jos mä nyt sen verran nostan omaa tota lippua, että kyllä luterilaisuudessa on mun mielestä se on, ja näitä mitään muuta niin kuin uskontokuntaa tai kristillistä ryhmää väheksymättä, niin mä tykkään omassa luterilaisuudessani niin kuin siitä, että se on niin kuin niin kuin siellä ikään kuin jalat maassa ja pohjalla, ja siis että ikään kuin että ihmiselle ei ole niin kuin mitään, ei ole mitään, mitä ihminen voi tehdä pelastuksensa vuoksi tai niin kuin sen niin kuin oman jotenkin, että hän kelpaisi Jumalalle. Että siinä niin kuin ihminen, siis siinä mielessä osoitetaan, että ihminen on niin kuin pieni. Ihminen jätetään täysin Jumalan siihen suuren armoihmeen varaan sitten. Niin, ja myös sen niin kuin Jumalan niin kuin pimeyden varaan myös. No. Niin Jeesuskin meni. Sitten mennään viimeiseen kysymykseen. Oletteko te kokeneet ihmeitä kirkossa, ja jos olette, niin onko jäänyt erityisesti jokin niistä mieleen? Oletteko te olleet läsnä jossakin tilanteessa, jossa on tapahtunut ihme, ja jos olette, niin onko joku jäänyt mieleen? Oot vain. Joo, en ole kokenut, mutta mä oon ollut siis tilanteessa, jossa on niin kuin, josta mulla on jäänyt hengellisen väkivallan kokemus. Ja sen takia varmaan on niin kuin hyvin kriittinen. Kaikenlaista niin kuin kikkailua ja sellaista niin kuin, siis kaikenlaisen niin kuin yliluonnollisen, siis tämäkin yliluonnollinen termikin on mielenkiintoinen, mitä se oikeastaan tarkoittaa, mutta siis kaikenlaisen semmoisen leikkimisen kanssa, että tässä nyt niin kuin Jumala toimii näin, koska minä haluan. Tiedättekö? Että niin kuin joku ihminen ottaa vähän niin kuin sen Jumalan paikan. Niin mä luulen, että mulle niin kuin vaikuttaa ehkä tää paljon. Jos ihme määrittelee sillä tavalla, että onko se, että jos se ihme on jotakin yliluonnollista, niin mitään sellaista en ole kokenut. En enemmänkin semmoista vahvaa ja selkeää johdatusta on kokenut omassa elämässä, mikä kaikki on vaan sattunut loksahtamaan paikalleen, niin se, että tulkitseeko sen ihmeeksi vai ei, niin se riippuu siitä, mutta tämmöistä niin kuin luonnollisen ja yliluonnollisen rajaa rikkovaa ihmettä en ole kokenut. Entä sinä? Kyllä olen kokenut, että on tullut ihan konkreettisia rukousvastauksia. Että haluanko niitä pitää sitten ihmeenä, joo, vai että onko se sitten, jos miettii semmoisen ateistis-materialistisen, että no tietenkin todennäköisyydet tuohon ovat olemassa tai tällaisia asioita. Ja tietenkin yksi suurin ihme, että siis mennään vähän hengellisen boksi ulkopuolelle, oli kuitenkin, mä mietin Ässien mestaruuskevättä 8 vuotta sitten, mitä Heikki puhui siitä, että oli maahan lyöty ja oli kaikki toivo mennyt jo sen osalta ja sieltä sitten ylös noustiin, niin monet sanoivat, että se ei ollut niin kuin pelillisesti mitenkään organisoitu, se siinä mentiin tunteen palolla enemmänkin ja se oli ihmeellistä, että meni päätyyn asti. Et oliko se sitten luterilaista, jos siinä oli tunteen palo, niin oliko se niin. Vai oliko se tällaista uutta hengen herätystä? ei joku herätys. Joo, kyllä. Tässä oli meidän ihmeelliset jutut tältä kertaa. Ja muistakaa sitten tilata tätä Urbaanielämä-kanavaa, jos siltä tuntuu. Ja tämä oli se Mun tie-ohjelma. Meillä on monia muitakin ohjelmia. Siellä sitten lautapelejä, kirja-arvosteluja, elokuva-arvosteluita. Niitä kanssa saa käydä peukuttamassa, jos siltä tuntuu, ja kommentoimassa. Kaikki palaute on hyvästä. Ja toivotamme sinulle oikein hyvää ja siunattua kevättä. Yes, moi moi. Moi moi.